Moi, mä oon Tinke. Mä oon nyt seurustellut 5 kertaa elämässäni ja niistä mulle on muodostunut muutamia semmosia kriteereitä ajan saatossa mun ihannekumppanille, joten puhutaan vähän niistä. Tämä on Sinkkupäiväkirjat ja videon kaupallisessa yhteistyössä Fressiksen kanssa. Hei vaan kaikille! Mä oon puhunut aika useasti teille semmosesta vähän niinku listasta, jonka mä oon luonut mun aikaisempien suhteiden jälkeen, että minkälaisen kumppanin mä niinku loppujen lopuksi haluun, tai minkälaiset ihmiset mä etin, että minkälaisia asioita mä haluan, että siinä ihmisessä ei ole ja mitä mä haluan, että siinä olisi. Käydään läpi nyt vähän sitä listaa. Siis ei tarvi kuin vaan muutama vuosi mennä taaksepäin, kun mä itse säikähin ekoilla treffeillä sitä, että jos multa kysyttiin semmosia tosi tavallaan suoria ja isoja kysymyksiä, esim. Haluanko lapsia tai haluanko naimisiin tai mitä mieltä olen asiasta X, joka on tosi jotenkin iso tai jotain tämmöstä. Ja mä jotenkin olin vaan se, että miksi et kysy mieluummin, että mikä on mun lempiväri ja mikä mun lempijälkiruoka on. Mä oon huomannut, että mä oon nyt se ihminen, joka kysyy ensimmäisellä treffeillä just niitä semmosia isoja kysymyksiä, koska mulla on vähän semmoinen olo, että mä en jaksa enää tuhlata aikaa. Okei, ensimmäinen kohta listassa. Pitää olla oikeasti läpikäynyt niitä lapsuuden traumoja. Mä en halua kumppanina olla mikään terapeutti kuitenkaan sille toiselle ihmiselle. Totta kai mä kuuntelisin mun kumppania ja jos sillä on paha päivä, niin totta kai se saa avautua mulle siitä. Mä en niinku halua olla semmoinen, joka ratkoo sen omia lapsuuden traumoja, jotka on pakkautunut tonne jonnekin suojamuurien taakse ja sitten hän käyttäytyy tavallaan mua kohtaan ikävästi ihan vaan niiden lapsuuden traumojen takia, joita se ei ole käsitellyt. Niin mä en halua olla se, sit, joka kaivaa niitä ja alkaa auttaa sitä niin kuin läpikäymään niitä. Et mä toivon, että se on tehnyt sen työn jo, tai että se käy sitä työtä niin kuin loppupuolella, että se on vaikka käynyt terapiassa tai jotain. Kuunteleva korva ja syli, jolle saa tulla ja halata, niin olen ehdottomasti, mutta mä en ole terapeutti. Toisena kohtana ehdottomasti tosi tärkeä mulle, että pitää löytyä unelmia ja haaveita tulevaisuudelle, koska mulla on itsellä tosi paljon erilaisia unelmia ja haaveita. Mä haluan jakaa sen ihmisen kanssa ne mun unelmat ja haaveet. Mä toivon myös, että mulle jaetaan niitä ja että me molemmat tavallaan kannustetaan ja tuetaan toista niitä unelmia kohti. Jos mä oon ainut, joka unelmoi ja haaveilee, niin sit tuntuu tavallaan pahalta kiskoa sitä toista niin kuin siinä mukana, jos sillä ei ole mitään päämäärää elämässä tai että se ei osaa haaveilla tai unelmoida mistään, koska sit se vaan pysyy elämässä tosi paikallaan. Okei, tää kolmas kohta on semmonen, että mua ärsyttää, että mä oon joustanut tässä tosi paljon. Mä oon seurustellut 5 kertaa ja yksi niistä ihmisistä ei ole ollut nikotiinikoukussa. Kolmas kohta siis on, että mä toivoisin, että mun kumppani ei ole millään tavalla koukussa nikotiinituotteisiin tai alkoholiin. Mä oon huomannut sen, että mun niin kuin ehkä isoimmat riidat parisuhteissa on johtunut nikotiinin käytöstä tai sit siitä alkoholista. Mä en siis itse käytä näitä tuotteita ollenkaan. Sit siinä on ollut aina tosi semmoinen iso näkemysero ja mä en niin kuin aina ihan ehkä ymmärtänyt, että miksi pitää käyttää tai miten niin kuin ei vaan voi lopettaa. Tai mä muistan pienenä, kun mä näin ihmisnäyttelyssä tupakoijan keuhkot ja se näky oli niin pelottava. Mä en ikinä haluaisi itselleni semmosia hiilenvärisiä keuhkoja ja muutenkin mä koen, että se savu mun kehon sisällä on jotenkin tosi ahdistava ajatus. Hyvä terveys on mulle tosi tärkeä asia ja se edellä mä teen myös itse elämän valintoja. Varsinkin siis se nikotiini on semmoinen asia, että mä toivoisin, että mun kumppani ei käytä, koska jos se vaikka tupakoi, niin tosi useasti kumppanin roolissa sitä altistuu semmoiseen passiivisen tupakoijan rooliin. Oli sitten kyseessä se perustupakka tai sitten sähkötupakka. Mä oon ollut myös kerran yhdessä yhden tyypin kanssa, joka käytti nuuskaa ja mä sanoin sille, että mä en halua pussailla sun kanssa, jos sulla on nuuska huulessa. Ja sit hänen mielestä oli jotenkin tosi hauska leikki, että se laittoi sen niinku salaa sen huuleen ja sit pusutteli. Et sit mä niinku tietämättäni pussailinkin häntä, kun hänellä oli se nuuska huulessa. Ja sit se oli kuulemma tosi hauskaa, koska mä olin kieltänyt nimenomaan, että mä en halua pussailla sitä silloin, kun sillä on se nuuska huulessa. Tähän väliin pieni infohetki, eli Fressis.fi on syöpäjärjestöjen ylläpitämä nuorille suunnattu palvelu, josta nuoret saavat tietoa, kannustusta ja tukea terveellisten elämäntapojen toteuttamiseen ja hyvään arkeen. Tieto on luotettavaa, oikeaa ja ajantasaista. Hyvien valintojen kautta voit vaikuttaa omaan terveyteen ja sitä kautta erilaisten sairauksien ehkäisemiseen. Jos olet itse nikotiinikoukussa, suosittelen sinulle Erovirasto-sovellusta. Se on tupakoinnin ja nuuskan käytön lopettamiseen tukeva appi, jossa on 30 päivälle vinkkejä lopettamiseen. Erovirastossa saat päivittäistä tukea tietoiskujen, testien, videoiden sekä kuunneltavien sisältöjen avulla. Kiinnitän aina huomiota vaikka romanttisissa leffoissa siihen, että sitä niin kuin tupakkaa poltetaan aina jotenkin estetiikan takia. Niin kuin miten ja kuka sen on päättänyt, että tupakoiminen on jotenkin esteettistä?
Tai että mitä hitsiä? Ihan oikeasti. Oletteko tekin huomannut, että leffoissa jotenkin syötetään semmoista ajatusta, että aina joku tietyn teon tai aktin jälkeen mennään ainakin parvekkeelle ja sytytään tupakka. Mun mielestä hälyttävintä on myös se, että se on niinku elokuvissa siirtynyt ihan vaan ihmisten someihin. Siis alkanut näkyä enemmän ja enemmän semmosia cooleja videoita, että jollain niinku sähköröökillä vapella puhaltelee ja sit hidastaa sen videon. Ja sit se on jotenkin niinku siisti video. Toi kaikki on siis piilomarkkinointia ja sille altistutaan oikeasti ihan liian helposti. Okei, mä voisin jatkaa tästä aiheesta vielä puhumista vaikka kuinka paljon, mutta laittakaa mietteitä ne tonne kommentteihin. Jatketaan siellä keskustelua ja mennään me nyt tää lista loppuun asti. Mä haluan, että mun kumppani osaa tehdä oikeasti kotitöitä. Tää ei nyt tarkoita sitä, ettäkö ihmiset niinku osaisi tehdä kotitöitä. Ihmiset näkee siivoamisen eri tavoilla. Ja mä en oo ajatellut tätä ennen, koska en mä asunut ikinä ennen oikein kenenkään kanssa. Merkki siitä, että nyt on siistiä tai nyt on sotkusta, että nyt pitää siivota, niin se pitäisi olla jotenkin niinku samalla aaltopituudella. Tai jos ei se oo niinku aluksi, niin sitten että se tulee oikeasti toisen tasolle. Kotityöt, niistä tulee niin turhaa riitaa ja niin turhaa energiankulutusta, että niin kuin tämä elämä on muutakin välillä rankkaa, niin jos pitää jostain imuroimisesta riidellä, niin se on, niin kuin, se on vaan tyhmää. Mä toivon, että sillä toisella ihmisellä on semmoinen positiivinen elämän asenne ja näkemys elämään. Valitettavasti maailmassa on tosi tosi paljon pahaa. Se on hyvä tiedostaa ja ei sillekään tietenkään saa sulkea täysin silmiä. Mutta mä itse haluaisin niin kuin keskittyä enemmän niihin positiivisiin elämän asioihin, niin mä toivoisin, että se mun kumppani tekisi sitä samaa. Sitten mun listalla viimeinen kohta, lempparikohta myös. Sen pitää olla urheileva nörtti niin kuin minäkin. Sopiva semmoinen tasapaino urheilemista, itsestä huoltopitämistä ja semmoista, että voi vaan vaikka illalla pelailla yhdessä jotain lautapelejä tai tietokonepelejä tai pleikalla jotain. Mun mielestä toi olisi ihan parasta. Tälleen urheilijana mua huolettaa, että mä näen mun ystävien huulilla yhä enemmän ja enemmän semmosia värikkäitä vapeja ja jotkut puhaltelee sitä savua niinku sisälläkin. No on siis pelottavan nerokkaasti oikeesti piilomarkkinoitu ja silleen brändätty nuorille kiinnostaviksi. Ne on levinnyt tosi nopeasti ja vaikka porukka on silleen, että ei niissä nikotiinia aina oliskaan, niin kyllä se niinku tietyllä tavalla on aina askel lähemmäs sitä tapaa, että alkais käyttää sit nikotiiniin sisältäviä tuotteita. Ja ei se nikotiinin puute kuitenkaan siis tee siitä tuotteesta mitenkään terveellistä. Ja hengitystiet ei tarvi mitään tommosia savuja. Lisäksi jos haluaa kehittyä vaikka omissa urheilulajeissa, niin hyvä urheilija keskittyy oikeasti siihen omaan terveyteensä. Hyvä terveys tuo kehitystä ja vie sua lähemmäksi sun tavoitteita. Nikotiinista on oikeasti sulle vaan haittaa, eikä ne kuulu urheilullisiin elämäntapoihin. Siis jos nyt mietitte, miten siis tupakkateollisuus toimii, puhutaan sähkötupakasta. Ne on värikkäitä, niissä löytyy vaikka mitä makuja, aina löytyy jollekin se oma lempparimaku tyyppisesti. Sanotaan, että ne on niinku terveellisempiä kuin tupakka, kun niissä ei välttämättä oo sitä nikotiinia. Mutta se on tupakkateollisuudella ja rahaa pankkiin. Ne saa nuoret koukuttua siitä sähkötupakasta nuorena. Se on semmoinen niinku valmis silta muodostettu jo siihen, että saadaan elinikäinen asiakas sillä, että toinen on vaan niin koukussa, että siitä on tosi vaikea irrottautua. Se vaan niinku pyörittää koko ajan tupakkateollisuuden rattaita lisää rahaa vaan menee sinne. Siis mä en niinku tajua, että on tuotteita, jotka vaan niinku haluu pilata ihmisten terveyden. Jos sä oot itse koukussa nikotiiniin, niin mä haluaisin nyt haastaa sut irrottamaan itsesi siitä koukusta pois. Sä säästäisit ensinnäkin rahaa siinä ja ihan niinku tärkeimpänä omaa terveyttäsi. Se mun aikaisemmin mainitsema Eroviraston sovellus, se olisi sulla tukena 30 päivää kaikki ne vinkkeineen. Mä toivon, että sä sait tästä videosta itsellesi jotain irti. Muista tykätä videosta ja tilata alhaalta kanavaa. Mä laitan tästä aiheesta linkkejä tosiaan tonne alas, niin käyhän tsekkailemassa niitä. Ja me nähdään seuraavissa videoissa, joten siihen asti heipoti hei!